No niin, mennäänpä suoraan asiaan, niin se on sitten tämä, että miten kannattaa niin kuin päästä tuossa elämässä eteenpäin, kun se on semmoinen matka, että sun kannattaa vaan tehdä ne tehtävät, mitä sulle koulussa annetaan, ja sitten sä teet niitä numeroita sinne, ja sä ilmaiset sitä, että kuinka hyvä sä oot ilmaisemaan itseäsi, tai sitten tekemään matemaattisia tehtäviä, tai vaikka kuvaamataidetta, ja sillä tavalla sä saat numeroita paperiin, ja sitten silloin kannattaa samaan aikaan olla sitten sillä lailla sosiaalisesti älykäs, lahjakas ja toimiva, että puhuu oikeille ihmisille oikeita asioita, koska sillä tavalla se niin kuin aikuistenkin maailmassa lopulta menee, että kaverin kaverit saa ne työpaikat, että ei siinä taidolla ole kyllä yhtään mitään väliä. Ja sitten kannattaa myös pitää silmällä niitä semmoisia auktoriteetti-ihmisiä, että koska niillä kuitenkin on jo vähän niin kuin etumatkaa, niin sitten kannattaa niillekin aina olla sillä tavalla kieli pitkällä pyllyssä ja sitten siellä kun se kieli pitkällä siellä pyllyssä on, niin se tulee tavallaan lopulta sitten sen niin kuin korkea-arvoisemman ihmisen suusta ulos ja saatat saada suosituksia siitä. Ja ennen kaikkea ehkä sitten kannattaa muistaa myös semmoinen, että meillä on semmoisia hallitsijasukuja tässä maailmassa, jotka on keskiajalta lähtien suunnilleen pitänyt vanhaa rahaa hallussa ja on meillä Suomessakin ritarihuone ja kaikkea muuta ja mäkin on osittain niin kuin sukua tälle Suomen vanhimmalle teatterisuvulle, no ehkä vanhempia teatterisukuja kanssa, mutta sitten aatelissuku, näin, hyvä juttu, minä olen mahtava, minä olen tärkeä, niin se tarkoittaa sitä, että kannattaa niin kuin aina kuitenkin, että se, että mitä sä niin kuin eteenpäin pääset elämässä, niin se on, että mullekin on kerrottu aina tosi monta kertaa, että se ei ole aina, että mitä sanoo, vaan miten sanoo. Ja sitten kyllä mä oon kyllä sitäkin mieltä, että kyllä se on aina siitäkin kiinni, että mitä sä sanot. Että tavallaan aina niin kuin eri aikoina, niin kuin kun katsoo, mä pelaan Civilization-peliä, missä mennään niin sanotulta kivikaudelta kohti niin kuin modernimpaa yhteiskuntaa ja digitaalista demokratiaa. Se on tulevaisuuden yksi hallintomuoto ja varmaan silleen niin kuin sitten se peli tavallaan loppuu myös siihen, että lopulta sitten vaikka kaikki on sitten niin kuin saman hallituksen alla ja mä itse asiassa voitin viimeisen pelin sillä tavalla, että mä vaan niin kuin tapoin vittu kaikki mun jättimäisellä tapporobotilla, mutta mä sain kulttuurivoiton ja mä olin ihan silleen, että what the fuck. Mutta ilmeisesti mä olin niin kulttuuri megateurastaja, että ei ollut enää ketään muuta kirjoittamassa toisenlaista nykyisyyttä, historiaa tai tulevaisuutta, että sitten se oli vaan niin kuin ihmiskunnan voitto ja sitten ehkä sitten voisi jatkaa tähtien sitten tätä huonoa imperialistista kulttuuria sitten, kun tapaa noita muita avaruusolentoja sitten jossain tuolla, mikä on kyllä ihmeellistä, että niitä ei ole vieläkään näkynyt, joka voisi ehkä viitata siihen, koska kuitenkin mietitään niin kuin näin, että no eipä mennä siihen, se menee liian kauas aiheesta, mutta sillä tavalla niin kuin, no kannattaa varmaan sitten, jos haluaa eteenpäin tuossa jossain niin kuin avaruusseikkailussa sitten, niin kuin, että miten sitten, niin, no mua kiinnostaa, että mikä se pointti siinä on tavallaan, että sitten okei, sä törmäät alieneita ja sitten me voidaan, no mä oon sitä mieltä, että mitä oikeasti kannattaisi, niin kannattaisi varmaan päästä just johonkin virtuaalitodellisuuteen, joka niin kuin on parempaa kuin niin sanotusti normaali elämä ja ollaan ehkä menossa siihen, mutta tämä kaikki menee nyt ihan ohi aiheen. Ja sitten se ohi aiheen meneminenhän tarkoittaa sitä, että sä et ole tavallaan siinä niin kuin keskilinjassa. Ja kato, kun ajattelee sitä, että maailmassa on niin kuin, tämä koomikko sanoi tosi hienosti, että ajattele kuinka tyhmä on 100 älykkyysosamääräpisteen ihminen ja ajattele, että puolet on vielä tyhmempiä tästä. Joo, mutta ei taas semmoista ableismia, että ei hätää, että ihmiset ei voi sitä sille mitään, että millaiseksi on syntynyt, mutta ylipäätään jos miettii ihan sillä tavalla, että mitä ihmiset keskimäärin tietää monesta aiheesta mukaan lukien minä, niin tämä on muuten tosi ärsyttävää, että mun pitäisi niinku aina selittää. Ehkä tämä on mun niinku keino, tavallaan niinku nöyryyshän on semmoinen niinku keino, millä päästään eteenpäin, että sehän on niinku aina semmoinen, että sun pitää niinku tämä on yksi hyvä keino päästä eteenpäin elämässä, että sä oot niinku täydellisen narsistinen ja sitten niinku kuitenkin niinku itseriittoinen, itse tämmöinen sankarillinen ja sitten kuitenkin muistat aina mutta minähän vaan rakastan teitä, että teidän ansiosta olen täällä. Niin kuin ei semmoinen niin kuin narsismi kuitenkaan käy, että joku on tehnyt niin kuin
kovan duunin niin sanotusti jonkun asian eteen, mutta tottahan sekin on, että tosi harvoin kukaan täällä yhtään mitään tekee, jos puhutaan niistä vaikka vanhoista hallitsijasuvuista, joita edelleen on, tai jotain kuninkaallisukuja, sheikkejä, vittu Rockefellereita, tai ylipäätään niin mehän ei olla niihin suhteessa yhtään mitään, että niihin klubeihin ei pääse vaan sillä niin kuin ansioilla, vaan se on nimenomaan esimerkiksi Rockefellereillä pidetään se niin kuin ovet suljettuna, tai siellä on ollut tämmöistä kiistaa toisaalta sitten, kun tavallaan asiat tuppaa myös avautumaan tavallaan siitä alkuajatuksesta. Sillä tavalla pitäisi just miettiä, tai muslimeillakin on se, että kuka perii Muhammedin, niin oliko se joku imaami vai oliko se tämän niin kuin poika. Että tavallaan aina se kehitys on tavallaan sillä tavalla riski ja muutos on riski, mutta siinä tavallaan, että se kuitenkin etenee tällä niin kuin rihmaston kaltaisesti. Ja sitten, että jossain vaiheessa käy niin, että ne kaikki akkumuloituu, mä en tiedä, onko se oikea sana, integroituu osaksi valtavilta kulttuuria, mutta sitten monet esimerkiksi niin kuin kulttuurimuodot, esimerkiksi räppi tai nörttikulttuuri, ei kukaan enää puhu nörteistä, se on vaan niin kuin normaali, että kaikki on koko ajan jossain laitteella melkein. No siis kaikenlaisia tämmöisiä musiikkityyliä kautta jotain kulttuureja, että jos sä voit samaan aikaan sanoa, että sä oot jotenkin vastavirtaa ja sitten mennään johonkin Suomen kulttuurigaalaan, niin oot sä sitten enää niin kuin hirveästi niin kuin vastakulttuuria tai mitä se meinaa, että tavallaan niin kuin, seistää jättiläisten hartioilla sillä tavalla, että ne oikeasti niin kuin rankat niin kuin, sanoisin niin kuin, todella kaukana niistä mahdollisuuksista, mitä voi ylipäätään tehdä ja sanoa, miten tätä elämää voi elää, niin ne ihmiset on niin kuin usein tapettu tai kuollut tai niin kuin unohdettu jonnekin tai pidetty hulluna tai poltettu roviolla tai ihan siis mitä vaan, että kyllähän näitä juttuja niin kuin on. Ja sitten voi alkaa niin kuin vaikka niin kuin noita kulttuurikin on tosi niin kuin valtavirtaistunut ja varmaan niin kuin vikka-yhteisöt ehkä on tehnyt jotain pohjakulttuuria. Ja sitten tietenkin silleen, että niissä vastakulttuureissa tavallaan sitten se oma koodissa tavallaan, millä pidetään se niin kuin ryhmän koheesio kasassa ja sillä tavalla niin kuin erotellaan itsensä valtakulttuurista, mutta sitten aina luodaan se tavallaan se uusi kalifin tilalle ja kuningas on kuollut ja tämä homma kauan eläköön kuningas, mutta sitten kun näitä on niin kuin näitä lordeja, Dark Soulsissa on maailmassa on lordeja, niin ne edustaa semmoisia erilaisia voimia, ryhmittymiä, niin ne tavallaan kaikki on niin kuin, osa sitä kollaasia, että kun sä hyökkäät yhtä vastaan, sä hyökkäät vähän niin kuin kaikkia vastaan. Mutta sitten mä oon sitä mieltä, että todellinen valta on oikeasti aika tosi piilossa ja sen pitää piilottaa itsensä, koska ihmiset nousis kapinaan. Ja tästähän on historiallisia esimerkkejä koko ajan, tai silleen, että jos puhutaan silleen salaliitoista, mutta joo, että niin kuin vaikka toi Snowdenin, mikä NSA, että ei kuunnella kansalaisia, mutta sitten kuunnellaan kuitenkin. Ja sitten hauskaa, meillä on hauskaa, että meillä on niinku nykyään tämmöinen, että musta tuntuu, että kaikki NS tietää jo, että esimerkiksi puhelimet kuuntelee, mutta silti jossain Yle Areenassakin on joku Helsingin yliopiston tutkija, joka on sillä lailla, että susta voi tuntua siltä, että sua kuunnellaan. Vähän niin kuin, että laitetaan tunne silleen irrationaaliseen niin kuin piikkiin kanssa silleen. Vaikka voin itse sanoa, että usein se tunne tietää niin kuin asian. Ei ole semmoinen reaktiivinen tunne, mä en tarkoita semmoista, mutta silleen, että mikä jonkun asian niin kuin laatu tai totuus, tai että onko joku niin kuin ihan kunnossa tässä. Toki sekin voi olla väärässä aina ja voi katsoa sit uudelleen ja rakentaa sitä omaa maailmankuvaa. Mutta mun pointti tässä koko siinä, niin kuin, että miten sä pääsit koko niin kuin elämässä eteenpäin, on mun mielestä silleen, että koska täällä on tämä niin kuin yhteiskunta valmiiksi pystytetty erilaisiin niin kuin koodein ja näin, niin sitten täällä on käynnissä semmoinen tilanne, että on vaikka oikeisto vasemmisto, mutta sitten niin kuin se niin kuin sitä niin kuin ihan niitä nykykapitalismin tai tämmöisen hyvin syvälle saattaa just mennä näihin valtasukuihin ja muihin niin kuin menevän niin kuin
tätä peruspilaria ei silleen niin kuin moni mun mielestä niin kuin taho niin kuin nykyisin niin kuin oikeasti vavisuta, ja persuilla sama, että ne on niin kuin siirtynyt silleen kabinetteihin tai jengi voi lahjoa silleen, että palkat juoksee, niin ei sitä enää jaksa ehkä silleen niin kuin kiinnostaa, mutta sitten tärkeää on kuitenkin viestiä kansalle ja äänestäjille, että me ollaan edelleen niitä, jotka noita rötösherroja tuolla potkii sitten perseelle. Niin sitten se on semmoista kivaa, semmoista niinku TV-kinaa, että voi olla sillä tavalla niinku tapella sitten TV:ssä ja ikään kuin näyttää silleen, että ollaan silleen niinku eri mieltä, mutta sitten kuitenkin just miettinyt sitä, että kasino kyllä voittaa aina. Ja se on se hallinta ja valta ja suuret niinku rahavirrat, että nämä hommat sitten niinku näyttää meille kuvia televisiosta, että mikä on sitten haluttua ja suotavaa, ja me ollaan kaikki niinku silleen aika niinku, vaikka eletään vaikka tämmöisessä pohjoismaisessa niin sanotussa hyvinvointiyhteiskunnassa, niin, jossa kuitenkin tapetaan ihmisiä, tai siis ihmiset tappaa itsensä. Erityisesti. Niin, toi on muuten kiinnostavaa, että miksi niinku jengi tappaa itsensä, ja sitten ollaan niinku, että eletään semmoista, niinku, se on tosi jännä. Onko se vähän silleen, että ruumiit ei puhu? Kun musta tuntuu, että meillä on niinku Suomessa esimerkiksi tämmöinen selviytymisen kulttuuri, että sä vaan niinku hammasta purren teet vaan, mutta kun maailmakin on muuttunut, mä luulen, että se voi olla peruja joltain, että pakko sinne pellolle mennä duuniin ja sitten tehdään se hommat ja turpa kiinni. Että se on se, millä on eletty, mutta sitten kuitenkin mä luulen, että eletty ja edetty elämässä, niin sitten kuitenkin sitten se on voinut kantaakin sitä hedelmää, mutta kun jos me eletään jossain tämmöisessä esiteknokraattisessa jossain ihme yhteiskunnassa, jossa väärät mielipiteet esimerkiksi poistetaan kokonaan niin kuin alustoilta ja sä et voi niitä ilmaista esimerkiksi tieteen vastaisena. Ja sitten ilmenee, että itse asiassa valtavirtakulttuuri ja se kaikki tieto, mitä on annettu, on ollutkin valhetta. Tai siis silleen ei kokonaan, mutta silleen on jo, eikä voi vedota silleen oikeasti tietämättömyyteen. Joo. Ja sitten tietenkin sitten ihmiset voi siitäkin ajautua taas semmoiseen niin kuin laumakulttuuriin ja ajatteluun. Ja mun täytyy sanoa, että olisi se niin kuin kiva niin kuin joskus olla jossain niin kuin samaa mieltä, että olisi niin kuin vastavirtaa koko ajan. Mutta kun historia on elävä prosessi, vaikka Fukuyama ajatteli, että historia on päättynyt, mutta palataan sinne niin kuin juurille niin kuin ihmisnäkökulmasta, siis ensimmäisestä persoonasta, niin mistä joku vaikka tietää, että sun äidinkielen esse on hyvä? Mikä tekee sen, että sä oot kirjoittanut hyvän äidinkielen esseen? Jos sä oot ilmaissut itseäsi vapaasti ja sä oot sanonut jotain rajuja juttuja vaikka koulusta, niin saat sä siitä niin kuin hyvän numeron vai puhuttelun. Niin pitää aina katsoa näitä tämmöisiä niin kuin, reunatapauksia, ja sitten ne tavallaan reunatapaukset, oli ne sitten niin kuin musiikkityylejä tai kirjallisuustyylejä tai näin, niin ne tulee aina sieltä niin kuin reunoilta, ja sitten ne kapitalisoidaan ja muutetaan rahaksi ja vallaksi, ja niistä tehdään semmoisia kabinettikelpoisia aiheita. Mä uskon, että vaikka feministinen taide ei olisi ehkä niin kuin helposti saanut vaikka jalansijaa rahoitusta viime vuosisadan vaihteessa. No okei, oli Minna Kant tietenkin toisaalta sitten. Aivan. Mutta ymmärrätte ehkä pointin, että semmoisia niin kuin, että ne on niin kuin syystäkin niin kuin pioneereja, tämmöiset hahmot. Ja tosi harva niitä sitten niin kuin on ylipäätään olla mahdollisuudet ja verkostot, että pääsee ilmaiseen näitä asioita. Niin mutta on tämä internetinkin aika semmoinen kiinnostavaa, että nykyisin on mahdollisuus niin kuin löytää semmoisia, niin kuin, jos huomaa, että on vaikka jotenkin epätyypillinen ihminen, niin sitten voi löytyykin sitten niin kuin
yhteisö ja ymmärrys sitä kautta, mikä voi olla sitten niin kuin ihmisen perustarve päästä ja kuuluu johonkin, ja se voi olla aika epätoivoista toimintaa. Mä en sano, että mä oon esimerkiksi mikään täysuhri missään. Mä oon vaan niin kuin, kyllä mun vahvistetusti pienelläkin viihtynyt aika paljon yksin ja vähän silleen ehkä rakko ja tutkin vaan asioita. Ja sitten mut kuitenkin kokenut aina tosi vaikeaksi, niin kuin lähes mahdottomaksi päästä vähän niin kuin monenlaisiin niin kuin porukoihin tai sukupuoli, niin kuin silleen vaikka perinteisen maskuliinisuuden ilmaus on musta, tai myös feminiinisyyden ilmaus semmoinen, niin kuin, se näyttää semmoiset niin kuin esitykseltä. Ja siinä, joo, se on vaikeaa, mutta kun sitten aina muistaa sen, että vaikka kun menee Tinderiin, niin sitten siellä performoidaan sitten tietenkin sitä niin kuin keskimääräistä sukupuolta. Ja taas kerran se, että joskus meinaa unohtaa sen, että kuinka niin kuin marginaalissa on tosi monessa asiassa ja kuinka paljon helpommalla oikeasti tavallaan ehkä pääsisi, jos ehkä syntymästään on vaan silleen keskimääräinen ihminen, jolla on kaikki hyvin, ei valitettavaa, ja voi ajatella, että jos on jotain ongelmia joidenkin rakenteiden, systeemien tai ihmisryhmien tai ylipäätään olemisen kanssa tässä maailmassa, niin sitten voi syyttää vaan itseään. Ja sitten koska tämä enemmistön diktatuuri sillä tavalla kans määrittää sit sen, että heillä on, että sitten tavallaan, että jos sä edustat valtavirtaa, ja mä myös tarkoitan myös, että vastavirtakulttuurit tai usein semmoisiksi itseään mieltävät musiikkilajit, tyylit, elokuvat tai niin kuin näin poispäin, ne edustaa nimenomaan valtavirtaa. Ja tämä on mua niin kuin hämmentävä asia ja kannattaa ottaa oppia, että jos haluat päästä vaikka taiteessa eteenpäin, niin ota aina joku vastavirtakulttuuri, jolla sä sitten ratsastat eteenpäin. Koska taiteeseenhan kuuluu se, että sä oot ikään kuin vastarannan kiiski, mutta sitten kuitenkin sitten jossain vaiheessa sä alat vetää semmoista liksaa, että huhhuh, ja sitten sä oot niinku siirtynyt sinne, niinku, alkaakin kiinnostaa vähän verokeinottelut ja kaikki muu niinku alkaakin olla ihan niinku hyvä ajatus. Voi sitten miettiä sitä Hamletin konetta. Hamletin kone en ole lukenut, en yritä olla fiksu. Mutta siinähän on kysymys just tästä, että miten niinku vaikka vasemmistotaiteilija nauttiikin vähän liikaa champagnea. Piti vähän vaihtaa asentoa ja kone samaan aikaan bugas ja mä välillä meidän tulla skitsofreeniksi tässä, kun alkaa niinku, mulla usein käy, että mulla on joku että jos pakko vaihtaa asentoa tai joku tunne tulee ja se kone just silloin bugaa tai se on niinku, tai aukenee tai ikkuna pamahtaa tai jotain, mä oon varmaan hullu. Ja sitten tavallaan niinku, no okei, ajatellaan hulluutta, no sehän on niinku Vincent van Gogh. Eihän sen tauluja myyty mihinkään hintaan sen elämän aikana ja näin. Mutta siis se hulluus tavallaan, että jos sä haluat olla taiteilija, niin sit sä voit myös performoida sitä, niin kuin esittää sitä hulluutta ikään kuin. Ja miten niin kuin hullu käyttäytyy. Mutta mä en ole ihan varma, että onko aina siinä niin kuin nykyhetkessä ihmiset kykeneviä, halukkaita ja niin poispäin puhumaan vaikka mielenterveysongelmista, kun se ei taas ole niin kuin hyvä juttu sen niin kuin, eteenpäin pääsemisen, sosiaalisen statuksen ja muun kannalta, että koska kaikki tiet vievät Roomaan, ja Rooma nyt tarkoittaa tässä valtaa ja rahaa, oli se sitten väylä sitten jostain niin kuin vasemmistosta, tai no, mä menisin sanoa oikeistopopulismista, mutta mä en tiedä, mitä olisi niin kuin persutaide esimerkiksi ollenkaan, että heillä on sitten niin kuin omat nämä niin kuin meemit, mitä toistellaan. Joo. Niin. Mä oon varmaan semmonen ääri-individualisti.
Ja mä ajattelen sillä tavalla, että jos sä oot niinku tosi individualisti, niin sä oot aina ristiriidassa. Tai siis sä oot hyvin monesti niinku ristiriidassa vaan niinku asioiden kanssa. Joo. Se on väistämätöntä, koska rahakin perustuu sopimuksille ja aina kun se raha tulee johonkin asiaan, niin sitten se niinku usein niinku rajoitetaan, määritetään, vähän niin kuin lehmää pistetään lihoiksi. Niin ei sillä ole niinku rahallista arvoa usein jollain kielellä vaikka tai aivoilla. Entisaikoihin kaikki syötiin, kaikki osat. Ja varmaan Kiinassakin edelleen. Niin ymmärrätte pointin. Niin tavallaan se selitettävyys, pakettiin laitto, niin toimii sillä tavalla niin kuin sit ihmisen näkökulmasta, kun tähän maailmaan syntyy, että teet tehtävät hyvin, teet oikein, et katso sivuille. Huolehdit siitä sun, ja niin, että tämä on tärkeää, että kaikkihan on nykyään sisällöntuottajia. Tämä oli musta tosi hienosti yksi autistinen podcastaja, jota sanoi, että kaikki on sisällöntuottajia, ja se on ihan totta. Ja mä tämmöisenä 3-4 milleniaalina on ollut silleen, että en mä niinku halua enää. Mä laitoin niinku IRC-galleria ja kaikki tommoset. En mä ajattele niitä mitenkään nostalgisesti, mutta se oli musta paljon vapaampaa. Siinä oli vielä internetissä vähän sellainen viililänsi. Ja sitten jossain vaiheessa siitä leikistä on tullut ihan vitun vakavaa. Ja se on niinku koko sun niinku elämän kuva ja merkitys. Ja kaikki esittää sitä usein vähän niinku mielessä se, että mitä joku isoveli sanoo tästä. Siis silleen... tarkoitan niin kuin orwellilaisesti, että sä et niin kuin kirjaimellisesti voinut sanoa tiettyjä asioita, etkä sä voi YouTubessakaan nykyään niin kuin ihan mitä vaan sanoa, että siellä niin kuin algoritmit nostaa sut ja ottaa sun rahoituksen pois. Monenlaisia juttuja, näitä varmaan tulee koko ajan lisää, että en niin kuin tiedä tulevaisuudessa, mulla ei ole mitään syytä olla pessimistinen tai positiivinen, että asiat vaan niin kuin tapahtuu. Ja tärkeää olisi löytää toiset ihmiset, vaikka olisikin harvinainen eläin, niin laulaa sitä omaa laulua, koska ei, tosi harvoin kukaan pystyy täällä yksin mitään tekemään. Niin kiitos internetille siitä ja ylipäätään elämälle. Ja taas, onko tämä niinku nyt joku kristillinen tunnustus, mutta en mä aina itsekään niinku osannut suhtautua ikään kuin marginaalisiin ihmisiin, jotka vaikka pissaa kadulle silleen keskellä päivää. Niin jatkuvastihan ne niinku on vähän niin kuin keskiajalla oli ihmisiä laittu päitä tai ruumiita roikkumaan niinku varoitukseksi tonne kaupungin ulkopuolelle, että jos et sä käyttäydy, niin sitten sulle käy näin, niin toi sörkkä on ihan hyvä mesta, niin kuin semmoinen niin kuin varoitus, että mitä sulle voi käydä, jos et sä pelaa näillä säännöillä. Ja sitten kun se tosiasia on se, että sitten kun sä pelaat säännöillä, sä niin kuin, sä saat siis hyötyjä. Joo. Eli käyttäytykää kunnolla. Tämä oli minun avaukseni, että miten päästä elämässä eteenpäin. Käyttäytykää hyvin. Tehkää tehtävänne. Ja älkää valitelko. Kysykö liikoja ja ajatelkaa yhdenmukaisesti ja ole myös syntynyt
yhdenmukaisuuteen luonnollisilta ominaisuuksiltasi. Mä oon yksi asia vielä. Mä oon kiinnostunut, että miksi monet niinku räppiin liitetään semmoinen niinku koirasana. Ja tässä oli hauska leffa-analyysi Hohto-elokuvasta ja siinä näytettiin, että siellä leffassa näytetään paljon koiria. Joo, mutta siis, että tavallaan, että ole kiltti sylikoira, vaikka räksyttäisitkin, niin puhutaan niin sanotusta hallitusta oppositiosta, mikä voi olla taas sitten semmoista tyhmää salaliittoajattelua, mutta mä näen, että siinä on kuitenkin pointti se, että hommat tuppaa niinku kesiintymään. Että se on se niinku enemmän koira kuin susi. Niin sillä sä pääset eteenpäin elämässä. Joo, joku voi sanoa, että kysymyshän on niinku sivistyksestä, hei Juhani. Että sun pitää niinku ilmaista sivistyneesti. Ja sitten se on aina se, että se on joku muu, joka sen kertoo, mikä se sivistyneisyys on. Ja jos sä mietit sivistyneisyyttä, tulee mieleen joku 1700-luvun joku aristokratia, sille hiippaillaan tossut tanassa, niin peruokit päässä, niin tätähän niin kuin sivistykseen vetoamistahan on niin kuin tehty imperialistisesti ihan niin kuin niin Suomen kulttuurissa, Pohjois-Amerikan Intianin kulttuurissa, ihan kaikkialla, että tuodaan tätä sivistystä, että sä et voi olla noin, kato kun sun pitää olla näin. Ja näin sun pitää olla sivistynyt. Ja me ollaan sivistyneitä, koska meillä on nämä höyryveturit. Ja meillä on nämä isot someseuraajakunnat. Ja meillä on rahaa. Ja kuka sä oot? Sä et ole mitään. Ja kato, kun mulla pörssikurssit nousee. Ja influenssi kasvaa. Mutta sit mä oon tosi antikapitalisti. Kuitenkin. Tiedätkö? Ja silleen, että niin kuin moninaisuus on tärkeää ja luonto. Niin, kyllä, niin. Mieti sitä.